Hyvää päivää. Minä olen teidän vakituisen krapulanne sijainen. Jaha. Päivää. Peremmälle. Kiitos. Niin minä luulin, että te ette ollenkaan tulisi, kun meni näinkin myöhäiseksi. Jaa, oli hiukan vaikeuksia löytää perille. Ja lauantait nyt ovat muutenkin kiireisiä. Jaa, mutta käydäänpä asiaan. Maistuisiko kahvi? Meidän tietojemme mukaan te joitte eilen tyhjään vatsaan 7 tunnissa 16 olutta ja 3 ravintolaanosta viskiä. Lisäävinä tekijöinä poltitte 28 savuketta, petitte tyttöystäväänne. Ja katsoitte 13 minuuttia kauniita ja rohkeita. No eikä se nyt voi vaikuttaa. No ei suoranaisesti, mutta komitea äänesti sen rangaistavaksi teoksi. Niinpä tietysti. Anteeksi. Ei mitään. Täytyykin oikein istahtaa tarkastelemaan näitä dokumentteja. Katsotaanpas. 12. 7. Aika 23. Moraalinen lisä. ALV. Tekee yhteensä. Ei kun... Ja voimmekohan sopia jo alustavasti seuraavasta käynnistä? Ikinä en enää juo. Joo. Jos saisin markan joka kerran kun kuulen tuon, olisin rikas mies. No, tiistai on palkkapäivä. Siis keskiviikko. Teillähän ei varmaankaan viini enää maistu. Joo, ota vaan. Kiitos.
vielä eräs asia. Se teidän viimeinen valloituksenne. Liisa? Liisa, aivan. On tullut viime yönä raskaaksi. Hyvää päivän jatkoa.